elämäkerrallinen rikostarina kertoo irlantilaisesta gangsterista Kilty Irishman 2011 on lisätty Netflixin valikoimaan. Tositapahtumiin pohjautuva rikoselokuva kertoo irlantilaisen Danny Greenen tarinan. Greene oli gangsteri, joka 1970-luvulla joutui sotaan italialaisen mafian kanssa. Yhden kesän aikana räjähti jopa 36 pommia, kun Greene ja mafia selvittelivät välejään. Jonathan Hensleigin ohjaaman elokuvan pääosissa nähdään Ray Stevenson, Vincent D'Onofrio, Val Kilmer, Christopher Walken ja Linda Cardellini. Kilty Irishman ei saanut Suomessa teatterilevitystä, vaan se sai ensi-iltansa suoraan DVD:llä. Katso traileri alta, lähde Flixable.